seuraavaksi Uskalla yrittää podcast. Aatu ja Otto, olkaa hyvä. Tervetuloa studioon Anni Marttinen. Miten menee? Kiitos, kiitos kutsusta. Menee, menee oikein hyvin. Ei tässä mitään. Kevät on pitkällä ja, ja tota, työn, työn, parissa saa kyllä päivät, päivät viettää. Että, mutta tota, Ottelen kyllä kesää innolla. Koska mä oon syntynyt 17. päivä toukokuuta, niin mä mieleen jo, että toukokuu kuuluu kesään, koska mä Aa. haluan... Joo niin, mä, niin mäkin, joo, niin mäkin. Mä sanoin kanssa, että niinku, mä oon käynyt Kaivarissa Jätskillä, ja silloin kun mä käyn siellä Jätskillä, niin se on niinku kesän aloitus. Kyllä, jo. kyllä. Mutta haluatko esitellä ihan tähän alkuun, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Mä oon Anni Marttinen, mä oon SOSTEn, eli Suomen sosiaali- ja terveysjärjestöjen kattojärjestön pääekonomisti, ja mä oon... Uh, tehnyt vähän tämmöisiä taloushommia aikaisemmin. Mä olen ollut SAKS-ekonomistina ja Suomen Pankissa ja EKPlla ja, ja näin. Jos lähdetään tämmöisellä lämpökysymyksellä tähän aiheeseen, niin ketä muita sä nostaisit, kun sä oot tehnyt somessa tämmöistä niin kuin tieteen popularisointia, niin ketä, ketä sä tota, tykkäät seurata, ketkä sulle popularisoi muita tieteenaloja siellä somessa? Um, no esimerkiksi yksi on tämä lääkäri Lääkäri Anni. Hmm. joka tekee esimerkiksi ja. Niin kuin lääketieteestä hyvin popularisoitua. Sitten totta kai esimerkiksi mimmit sijoittaa Julia Tureen, jotka tekee sit tästä sijoittamisesta ja rahoitusmarkkinoista niin kuin hyvin helposti lähestyttävää. Et nämä on nyt ainakin ne, mitkä tulee ensimmäisen mieleen. No, aloitetaan susta itsestäsi, että miten sä kiinnostuit näistä talousasioista niin kuin alun perin aikoina? Mä olin uh, about teidän ikäinen silloin joskus lukio lukioaikoina ja tota, mä olin kiinnostunut aika lailla hyvin laajasti kaikista oppiaineista ja, ja sitten tota, se oli mä aloitin lukion 2008 ja silloin se oli se vuosi kun euro tai tämä finanssikriisi iski ja, ja tota, sitten mä kävin näillä yhteiskuntaopin tunneilla ja sitten meillä oli kaikki EU-juttuja ja oli tämä niinku talouskurssi ja, ja tota, mä niin hirveästi mua kiinnosti saada vastauksia siihen, että mikä takia me ollaan tämmöisessä järjestelmässä, että finanssikriisi iski ja miten se vaikuttaa kaikkeen. Ja sitten mä muistan, että mä istuin siellä, siellä niin kuin oppitunnin edessä ja, ja niin kuin eturivissä ja kyselin siltä mun paikalta, että mutta miten tämä vaikuttaa finanssikriisiin ja miksi meillä on tämmöinen järjestelmä ja sitten sä sit sit jossain vaiheessa turhautuu ja sanoisit, että Anni, että sä mitä hakee yliopistoon, jos haluat näitä vastauksia. Ja sitten että okei, ja sitten vaan Ja tota, se on ollut ehkä se sellainen niinku uteliaisuus ja kiinnostus yhteiskuntaa ja niinku maailmaa kohtaan ja just se, että et jotenkin tuntuu aina välillä että meille on sanottu, että niinku talousjärjestelmä on jotenkin annettu. Ja että niin et me ei oikein kansalaiset ei niinku välttämättä pysty vaikuttamaan siihen hirveästi, koska se on, sit on tehty kohtuu vaikeaa. Niin siksi mä oon myöskin niin kuin silloin, silloin niin kuin yliopistossa, kun mä tajusin, että se on hyvin niin kuin eliitin tai niin kuin talousasiantuntijoiden käsissä, että se on niin vaikea ja kompleksinen asia, niin kuin talousjärjestelmä, niin mä päätin, että mä haluan tuoda sitä lähemmäs ihmisiä ja just niin kuin popularisoida sitten sitä, että jokaisella on mahdollisuus vaikuttaa siihen järjestelmään, missä me eletään. Me tykätään kehua opettajia täällä koska Yrittäjä podcastissa ja Nuori Yrittäjyys RYllä, niin sanoisiko se, että oli kannustavaa tämä lukio <tämmöntilä> opettajut. <tämmöntilä> se on siis, mä oon, mä oon edelleenkin, mä, käyn, mä oon siis ollut Tapiolan lukiossa Espoossa ja mä edelleenkin käyn siellä about vuosittain niin kuin pitämässä tällaisia uratarinoita <tämmöntilä> ja, ja puhumassa niin asioista siitä, että kuinka niin kuin löytää semmoinen oma tie ja, ja, ja polku ja Mä, mä, oon siis niinku hyvin kiitollinen mun opettajista. Siellä oli Henri Ruusuvuori ja Pia Liimatainen, jotka yhteiskunta yhteiskuntatieteiden opettajia. Ja se Pia laittoi mut Euroopan nuorten parlamenttiin, missä mä kävin viikonloppuja niin kuin kunnon nörde, nörde hommaa. Mut sain niinku kiertää Eurooppaa ja, ja tota, niinku puhumassa EU-asioista. Ja, ja, sekin jotenkin yhdisti ja, yhdisti ja, näin. että kyllä mulla oli Hyvin kannustavat opettajat, olen kiitollinen. Heille terveisiä, kun tätä kuuntelevat sitten, Kyllä. Että, että hommat on mennyt perille. <laughs> uh, jatketaan vähän siinä taloustieteessä, miten sun ura siellä sitten eteni, Haiko siitä lukijan heti yliopistoon? Jo? Joo mä hain, mä hain heti silloin 2011, uh, mä olin tehnyt ne kirjoitukset ja sitten mä menin niinku kauppiksen valmennuskurssille ja sitten pääsin ekalla, mulla oli kolme pistettä Helsingistä ja, ja, sitten mä pääsin Tampereelle, niin mä olisin, että mä haluan suoraan sinne. Ja mä tiesin, että silloin kutsuttiin siis taloustiedettä kansantaloustieteeksi ja sitten mentiin suoraan pääaineisiin ja mä menin kansikseen. Ja se oli niinku mulle sitten se niinku suora, suora tie. Ja tuota, mulla oli ehkä just se, että mä halusin vastauksia niihin moniin isoihin kysymyksiin. Ja kyllä se niin kuin vähän, vähän alkoi tuntua sitten jossain vaiheessa siltä, että ei niitä vastauksia hirveän helpolla tullu. <hörönti> <hörönti> se niin kuin, jotenkin myös se, että mistä mä oon puhunut, puhunut niin tästä tavallaan taloustieteen uudistamisesta ja muusta, niin se tuli aika nopeasti sitten siellä opinnoissa, opinnoissa esille. Mutta just ehkä tämä... Eurokriisi ja finanssikriisi on hyvin lähellä keskuspankkitoimintaa, niin mä hain sitten Suomen Pankkiin kesätöihin ja pääsin vähän ennen Kandii 2014. Ja tota, mä olin myös kiinnostunut, tämäkin tulee sieltä lukiosta, se mun opettaja Pia niin oli antanut mulle tämmöisen Kiinakirjan, kirjan, jos puhuttiin Kiinan kulttuurivallankumouksesta, niin luettavaksi, ja mä olin silloin lukiossa päättänyt, että mä haluan Kiinaa vaihtoon. Ja sitten mä lähdin samaan aikaan, kun olin ollut Suomen Pankissa kesätöissä, niin sitten lähdin syksyllä Shanghaihin vaihtoon. Ja sitten vielä 2015 tulin takaisin sinne Suomen Pankkiin. Mä olin siis siellä sijoitustoimistossa ja markkinaoperaatioiden toimistossa, eli siellä pankki, pankkisektori, pankkitoimintapuolella. Ja sitten sen jälkeen, kun mä valmistuin, niin tota, mä olin vähän sillä että Pohdiskelin, että mihin mä haluan suuntautua ja mitä mä oikein haluan tehdä. Mä nopea PVC-llä täällä konsulttitoimistossa ja totesin, että se ei ole mun juttu. <tuhvien> <tuhvien> ja, tota, ja sitten niinku palasin takaisin siihen, että kyllä mä haluan olla, niinku, haluan olla, ekonomisti ja haluan olla siellä niinku yhteiskunnallisten asioiden parissa. Ja sitten mä hain Euroopan keskuspankkiin harjoitteluun ja mä aloitin siellä 2017 ja mä olin siellä vuoden. Mä olin itse asiassa Euroopan järjestelmä- ja riskikomiteassa, missä tota tehtiin tämmöistä niinku, systeemiriskitutkimusta. Eli siellä tutkittiin niinku rahoitusmarkkinoiden likviditeettiriskiä ja, ja tota, se oli tosi mielenkiintoista. Siellä puhut, niin kuin oli makrovakausasiat asiat käsittelyssä ja sitten tulin Suomeen 2018 ja silloin oli tämä Suomen EU-puheenjohtajuuskausi ja pääsin silloin valtiovarainministeriön EU-sihteeristöön, jossa käsiteltiin paljon näitä EU-finanssipolitiikkasäännöksiä ja reissasin Brysseliin melkein viikoittain. Me alivaltiosihteerin kanssa, niin se oli tosi mielenkiintoista, mutta tota, sitten sit mulla oli koko aika takaraivos tämä tää talouden popularisointi ja sitten hirveän vaikea valtioneuvostosta tai muualta alkaa sitä tekemään, niin Sitten mä hain SAKlle, siellä vapautui 2019 syksyllä semmoinen makroekonomistin paikka, jossa haettiin, haettiin niinku rahoitusmarkkinaosaamista, EU-osaamista, makroosaamista ja vielä niinku halua toimia mediassa ja sosiaalisessa mediassa, mm. <laughs> niin sitten mä olin vähän sellainen, että onko tämä niinku mulle. <laughs> Onko tämä minun niinku mun paikkana, mutta sitten mä sain sen ja se niinku ehkä sit se SAK on pesti, niinku, siellä sain niin paljon vapautta ja luottamusta siihen omaan toimintaan, että sitten mä sain tehdä kaikki tiktokkeja ja, ja muita, niin tota, se oli tosi hyvä kokemus ja nyt on siis sostella. Ja sä sanoit tossa, että palaisit sieltä konsulttifirmasta, että haluat olla ekonomisti, niin on siihen, että, mikä niin kuin kirkastetaan se, että mikä on ekonomisti kuulijoille Ekonomisti on, äh, tää tämä menee aina tosi usein sekaisin se ekonomia ja ekonomisti, mm. ekonomihan on niin kun, kauppatieteiden maisteri Suomessa ja sitten ekonomisti eli englanniksi economist on taloustieteilijä ja se tarkoittaa sitä, että sulla voi olla kauppatieteiden tai valtiotieteiden maisteri, mutta että sä teet yhteiskunnallisten ja talousasioiden niin kuin parissa töitä sä voit olla työskentelee organisaatioissa, non-profit-järjestöissä tai valtiolla tai sitten tutkijana. Ja ekonomisti usein ää, analysoi maailmaa ja maailman ilmiöitä ja muutoksia ja vaikutuksia talouden näkökulmasta. No minkälaista se on ollut edetä ekonomistin uralla? No se on ollut oh, hyvin niin kuin monipuolista ja, ja niin kuin vivahteikasta. Että niin kuin nyt alkaa olla sellainen niin kuin kiva, kiva vaihe, että se, että niin kuin ehkä jos puhutaan niin kuin vaikka Suomen ekonomistiskenestä, niin isoja muutoksia on tapahtunut siinä, että pitkään on ajate, ajateltu ehkä, että tämä niin kuin uusi liberalistinen ekonomisti, joka valmistuu sieltä valtavirta taloustieteestä, kun meille opetetaan taloustiedettä, niin ne saattaa välillä olla ehkä vähän vanhentuneita teorioita ja semmoisia, jotka ei ole ehkä ihan kiinni nykymaailmassa, kun puhutaan vaikka ilmastokriisistä. Niin valtavirta taloustieteessä ajatellaan, että kun yritys tekee yritystoimintaa, niin kaikki päästöt on ulkoisvaikutuksia. Ne ei ole siellä niin kuin malleissa sisällä. Niin tämä on ollut myös vähän semmoinen, mä koin opiskeluaikana sen haasteelliseksi. Ja sitten kun alkoi toimimaan täällä Suomen ekonomistikentällä, niin siinä oli vähän semmoinen, että kuka tämä on tämä vaihtoehtoisekonomisti, mm. joka tulee puhumaan ja tekee tiktokkeja, niin se oli niinku haastavaa aluksi, mutta hyvin nopeasti se on jotenkin, on tullut paljon kiitosta just siitä, että on kiva, että saadaan uusia näkökulmia ja, ja tota, maailma on muuttunut ja talous on muuttunut tässä viimeisen parin viiden vuoden aikana todella paljon, että on tullut hyvinvointitalous, feministinen talous, donitsitalous ja se ei ole vaan niin mun tai pienen pienen niinku porukan juttuja, vaan on ihan globaaleja asioita. Et me huomataan, että semmoinen vanha järjestelmä, jossa niinku, äh, halutaan vaan profittia ja talouskasvua, niin se ei vastaa niinku epätasa arvota tai ilmastokysymyksiä. Äh, paljon on niinku mediassa kuullaan aina vaikka SAK-pääekonomistia tai erilaisten järjestöjen mm. ekonomistia, niin miten sä näit sen, niinku sun valtas silloin? Kyllähän mä siis tiesin jo silloin, kun mä aloitin opiskelemaan, et, että jos on kyllä mä tiesin sen, että ekonomisteilla on valtaa. Ja se, että mä oon seurannut uutisia joskus silloin niin kuin kaksikymppisenä, niin siellä on aina Sixten Korkman tai Olli Kärkkäinen tai Vesa jotka on siellä uutisissa tai A-studiossa, niin, niin, ekonomisteilla on semmoinen tietty positio yhteiskunnassa ja se on mun mielestä jännää, että mä en välttämättä sano, että se aina pitäisi olla ekonomisti, joka menee vastaan kaikkiin kysymyksiin, mutta niin so far it is what it is, niin Mä halusin ajatella, sen, että mä käyn opiskelemassa ja mä haluan myöskin, koska taloustiede on niin, mä sanoin, että se on niche, mutta et, äh, jos et sä opiskele sitä, niin sä et välttämättä ymmärrä kaikkea, mitä sä voit kritisoida. Niin mä halusin käydä sen opintien, jotta mä ymmärrän tarpeeksi, että mä voin puhua siitä. Ja, ja tota, kyllä mä, kyl mä niin kun, äh, tajusin sen aika pitkälti, että et on, on niin kuin... Äh, on valtaa sanoa asioita, ja, ja jos, mutta se vaatii myös ekonomistina sen, että jos haluaa päästä ääneen, niin täytyy pystyä kirkastamaan monimutkaisia asioita yksinkertaisiksi. Ja tota, se, ei ole, se ei ole helppoa ja se, se on niin kuin myös sellainen, että jos sitä haluaa alkaa tekemään, niin... niin <laughs> Mutta ehkä just siitä, kun puhutaan ekonomisteista ja, ja niitä esiintyy A-studioissa, niin se hirveän monimutkaiselta kuulostaa. Niin mitä sä konkreettisesti sun niin kuin, työpäiviin kuuluu? Mitä sä teet, kun sä oot nyt esimerkiksi osteella? Ah, no tässä on äh, viime, viime viikkoina ja viime päivinä ollut, tota, no nyt on tullut paljon lausuntoja esimerkiksi. Meillä on siis... Paljon yhteistyötä siis tuonne eduskuntaa, siellä on valtiovarainvaliokunta, talousvaliokunta, tulevaisuusvaliokunta, sosiaali- ja terveysvaliokunta, jotka pyytävät esimerkiksi no nyt vaikka NATO-kysymyksistä, on pyytänyt elvytyspaketista, koronakriisin vaikutuksista, Ukrainakriisin vaikutuksista talouteen tai, tai sitten ää, nyt te nyt niin kuin viimeisimpänä tämä julkisen, julkisen talouden suunnitelma, kun meillä on valtio tekee kaksi kertaa vuodessa kehysriihin ja budjettiriihin, niin me annetaan meidän näkemykset siitä, mitä, mitä siellä pitäisi olla keskiössä. Tota, sitten me mennään sinne kuulemisiin ja, ja annetaan meidän näkemyksiä ja näistä asioista. Ja tämä on yksi, niin kuin, yksi tärkeimpiä juttuja, mutta sitten on paljon niin kuin, luentoja, puheita. Öö, kirjoituksia, kolumneja, haastatteluja ja just tämä ehkä semmoinen tosi niinku, ihan, ihan niin kuin voi kansanedustajatkin voi soittaa, että hei, että tässä on tämmöinen talouskysymys, että mitä mieltä sä oot tästä ja, ja, ja näin. Ja sitten on tosiaan niin erinäköisiä työryhmiä ja ostoja, missä me ollaan, ollaan töissä ja sitten on ihan kansainvälisiäkin, niin esimerkiksi kun mä olin SAK niin silloin oli tämmöinen niinku, Euroopan Euroopan AY-liikkeen kattojärjestö, jossa puhuttiin, mä olin siellä niin EU-taloussääntöjen semmoisessa työryhmässä, ja sitten me käytiin komission kanssa keskustelua, nyt mä oon kesäkuussa menossa niin kun, ää, komission ja meppejä tapaamaan, että paljon, ja paljon verkostoitumista ja keskustelua, ja siis niin lobbaamistahan se on, että, ka kanssa, että missä järjestössä sä oot, niin tuot sen järjestön niin kuin taloudellisia näkökulmia. Mitä se vaatii niin kuin itse ekonomistilta, että pitääkö niin kuin, olla timanttinen matikkapää vai onks, tekeekö muut laskelmat <coughs> ja aha, niin kuin, vaan esittelee niin? Öö, ei, se riippuu se paljon missä paikassa on töissä ja se riippuu siitä, että kuinka iso tiimi on esimerkiksi. Ja ihan, Onhan se ihan eri hommaa olla vaikka niin Sosten tai Saakon kaltaisessa järjestössä tai sitten vaikka Suomen pankissa missä sulla on niinku osasto, jotka tekee niinku samaa asiaa, ja se koneisto ja ne työkalut, ja, tai tilastokeskuksessa, missä sulla on, missä, jos mulla on vaikka joku kysymys, mihin mä haluaisin vastata, että vaikka paljon maksaa joku investointi johonkin, johonkin vaikka mielenterveyspalveluihin, ja miten se vaikuttaa pitkällä aikavälillä, niin en mä sitä pysty tekemään, koska ei mulla ole niinku työkaluja siihen, ja nehän maksaa järjestölle, <hysy> niin tota, sitten mä, sit mä joudun... joudun niinku, tekemään aika nopeita analyysejä ja puhumaan siitä enemmänkin viestimään ja kommunikoimaan, olemaan siinä dialogissa. Ja sitten toki niin käymään keskusteluja niiden asiantuntijoiden kanssa vaikka tilastokeskuksessa, jotka on, tekee sitä pitkäjänteistä tutkimusta. Et ekonomisti voi olla niinku hyvin erilaisissa positioissa. Et sä voit tehdä pitkäaikaista tutkimusta, sä voit tehdä kvartaaleittain niinku tilastoanalyysiä, sen pohjalta analyyseja tai sitten sä voit olla semmoinen, mitä mä sanon, niinku puhuva pää, joka on niinku hyvin kiinni yhteiskunnallisessa keskustelussa. Ja se on just sitä, että sitten, niinku, jotkut ei halua olla uutisissa, mutta mulle voi soittaa vaikka Maikkari tai Yle, että me tultaisiin tunnin päästä kameroiden kanssa, että haluatko puhua tästä elpymispaketista. Ja sitten se on vähän sellainen, että okei, okay, ja, ja tota, täytyy olla se, se niin kuin kyky, mitä sitten taas semmoiseen vaaditaan, on niin kuin nopeata reagoimista ja nopeata kykyä soveltaa asioita, mitä sulla on tällä hetkellä päässä. No miten <laughs> sitten Rethinking Economics-järjestö, sä oot perustamassa sitä, niin mitä se tekee? No se, on, tota, se toimii tällä hetkellä ihan niinku itsenäisesti, että mä en ole enää siinä muuta niin kuin, muuta kuin niinku tsempparina. Öö, Mutta se on, mä tutustuin näihin niinku järjestön tyyppeihin silloin kun mä olin Euroopan keskuspankissa 2017. Ja siellä oli tosi monesta eri maasta, niinku Espanjasta, Saksasta, Ranskasta, UKsta myös ihmisiä, jotka, jotka niinku olivat tässä järjestössä. Ja, ja tota, ne kertoo, että ne, ne niinku ylläpitävät sitä järjestöä niiden yliopistoissa ja ne tekevät luentoja ja, ja tämmöisiä... Niinku, ne tarjoaa kursseja, joissa opiskelijat pääsee pohtimaan niitä kynnyskysymyksiä, miten niille tarjotaan sitä taloustieteen opetusta, mitkä ongelmia siellä on, miten ne haluaisi kehittää, mihin ne haluaisi vastauksia. Ja tosi usein on just tullut se vastaus, että opetus ei vastaa kysymyksiin esimerkiksi ilmastokriisistä tai epätasa-arvokriisistä. Mm. Niin tota... Mä olin ihan sellainen, että wow, miksi meillä ei ole tätä Suomessa, koska mä koin kanssa, silloin, kun mä Tampereella opiskelin, niin mä sillä itsekseni kritisoin vähän sen, että no onpas nyt vähän välillä könkästä, että me ei puhuta näistä isoista ilmiöistä, niin mä en hirveästi kokenut saavani tukea siihen. Ja sitten mä ajattelin, että onko me nyt ainoa tässä, mutta sitten kun mä menin Eurooppaan, niin se on, se on niin kuin iso koneisto ja niitä, on joka, jokaisessa, niitä oli vielä silloin Norjassa ja Ruotsissa. Sä mä olin ihan se, että miksi meillä ei ole sitä Suomessa ja ja sitten mä niin kun otin yhteyttä meidän niin Ruotsin Rethinking Economicsin ihmisiin ja ne sanoivat, että joo, me ollaan haluttukin Suomi tähän, mutta ei ollut ketään, joka niin olisi connection tavallaan ja. kontaktini. Sitten mä laitoin niin kun rattaat pyörimään silloin 2019 ja sitten kun tuli koronakriisi ja 2020 lopulla mun mielestä me saatiin niin Laitettiin vähän huutelua niin Helsingin yliopistoon ja muille, että saataisiko me jengiä mukaan. Ja nyt, se, nyt se toimii ja siellä on ihan hyvin, Hyvin ihmisiä ja, ja ne järjestää luentoja ja, ja tota, työryhmiä ja tämmöisiä niinku workshoppeja siitä, että miten, miten taloustieteen opetusta ja sitä narratiivia ja akatemiaa pitäisi muuttaa. No siinä on niinku, sinne tietysti noi halut, että pitäisi saada Suomeen tällaista, mutta miten se sitten... Tota päädyit niinku feministinen talouspodcasti juontajaksi ja sitten yhä mun lempari jaa ei tyhjiä poissa, niin vakio, melkein vakio vieraaksi. Niin silloin... no ei, en mene sanoa, että vakio vieraaksi, <coughs> mutta tota, ee, mitenköhän se, sekin oli. Mä, siis, ne on kaikki kanssa semmosia, mä oon varmaan manifestoinut tosi pitkään, mä sanoin joskus kanssa, varmaan 2017, että olisi niin siistiä, että olisi semmoinen just podcast, missä mä voisin vaan puhua näistä asioista ja sitten tulis niinku, pystyisi, toisi joku platformi, missä, missä pystyisi niin kuin, tuomaan eri näkökulmia esille. Ja, ja sitten mä niin kuin, sitä Instagramia niin kuin, rakensin pikkuhiljaa, sitten mä aloin siellä puhumaan näistä asioista ja sit se jotenkin kasvo momentumia, sitten siellä oli toimittajia ja siellä oli ihmisiä niin kuin, kaikista paikoista, jotka sitten tosi siistiä, ja tosi mielenkiintoista. Ja, sit mä, tota, No sitten niinku poliitikot alkoivat tunnistaa mua ja pyytää niinku eri paikkoihin, pyytää luentoja. Ja, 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 tota, ö, ja, sitten Marja Mäkynen, joka on nyt mun niinku podcast host ö, ja tota, ride or die tyyppi, se tota, otti yhteyttä silloin 2000, 2020 lopulla Instassa ja sanoi, että niinku meidän pitää tavata kanssa käytiin lounaalla ja sitten jotenkin me valtiin sen, että meidän pitää perustaa podcast. Ja hän on myös niin koulutuksen asiantuntija ja niin kuin talousfilosofian asiantuntija, niin hän oli sillä että meillä on todella paljon niin kuin kiinnostuksen kohteita ja tavallaan on yhteinen missio siitä, että feminismiä pitää tuoda talousajatteluun. Niin. sitten me lähdettiin tekemään niin Instagram-livejä, oltiin saat kiinnostaa ketään ja sitten se niin kuin oli ihan todella kiinnostava. Ja sitten me alettiin tekemään omilta tahoilta, minä silloin SAKssa ja hän Pro-liitossa, me saatiin sit niin meidän järjestöjen tuki siihen taustalle, että on tosi hyvä ja nyt me tehdään sitä podcastia sitten. Vedetäänkseni pikkasen yhteen tätä meidän äh, tämänkeskistä keskustelua <hysy> sun vähän omasta urasta ja muuten, niin ootko jotenkin kokenut, että sillei uusien nekokulmien tuominen taloustieteeseen ja niin ehkä jopa sanoa, että valtavirtaan Valtavirta. vastaan tuleminen, mm. niin se on niinku haasteellista siinä mielessä, että pitää eka hyväksyä niinku tietyn verran sitä, että sä voit sitten alkaa tekeä sitä. Joo, se on se, on niinku, se on se, kaikista vaikein paikka, se, että niinku sanotaan viisi vuotta yliopistossa, että et käy eka tää ja sitten sä voit alkaa niinku pohtia sitä, mutta sehän on tavallaan, mä, ja mä, mä, kyllä mä allekirjoitan sen, että, Ethän sä nyt voi tehdä niin kuin kriittistä tutkimusta ennen kuin sä ymmärrät lainalaisuudet, sä ymmärrät sen historian, miten se tiede on kehittynyt. Ja mun mäkin on niin sellaisemmin nopea tyyppi, että milloin ne tulee, milloin ne tulee. Ja tota, uh, mut ilman sitä, että jos mä en olisi käynyt sitä koulutusta, niin se on vaan valitettavaa, että edelleenkin, ja mä en niin kuin allekirjoita sitä, että, että talousasioista ei saisi puhua muut kuin ekonomistit tai taloustieteilijät. Et sehän niin kuin menee hyvinkin yhteen sosiologian ja niin kuin ekologian tai, tai niin kuin luonnontieteiden ja, ja, ja niin kuin filosofian ja politiikan kanssa. kaikilla pitäisi olla mahdollisuus puhua siitä, mutta edelleenkin jotenkin se, että sä oot käynyt sen tutkinnon, niin se antaa myös niin uskottavuut ja asiantuntijuut siihen. Ja se antaa myös todella hyvän pohjan siihen niinku uskottavaan kritiikkiin. Et mä tiedän, mitkä siellä on ne ongelmat ja valuviat. Ja, ja niinku tiedän myös, on oppinut, että miten sitä voisi muuttaa. No sä oot tosiaan, niin kuin me ollaan tässä todettu, niin puhunut ymmärrettävästi ää, talouspuheen puolesta. Niin miten tätä keskustelua sun mielestä vielä tulisi niin parantaa? Tämä on vaikea kysymys. Kyllä mä sanoisin ehkä, että... Ää, Ollaan menossa siihen, että esimerkiksi valtiovarainministeriö kommunikoi paljon paremmin kansalaisille niitä asioita, mitä ollaan ollaan tekemässä ja kehittämässä. Mun mielestä se talousviestintä kriittisiltä tahoilta pitää olla semmoista, että se valuu kansalaisille, että kansalaiset ymmärtää. Ja mä sanoisin sen, että kun jokaisella kansalaisella täytyy olla se peruspohja ja ymmärrys siitä, niin ihan talouden perusteista ja se, että kuka katsoo A-studiota, niin että kellään ei tulisi oloa, että a no siellä on se harmaapukunen mies, joka puhuu asioista niin, että mä en ymmärrä ja kääntää kanavaa. Ja tämä on ollut niinku valitettavan yleistä palautetta, mitä mä oon saanut, että hei, et kun sä olit siellä ja aina kun mä tiedän, että sä oot siellä, niin mä tiedän, että mä ymmärrän. Ja se ei se niinku johdu siitä, että mä, niinku, mä niinku tekisin siitä asioista jotenkin, niinku, toki niinku varmaan välillä pitää vetää niinku langat suoriksi, koska se on niin monimutkaista, mutta et, Siinä on myös paljon sen niin kuin ammattikunnan semmoista ammattiylpeyttä, että se miten meille opetetaan sitä, niin jotenkin ehkä vähän, siinä on vähän semmoista niin kuin elitismia. Kyllä mä sanoisin, että se myös lähtee ihan opetuksesta, niin kuin myös se, että opettajat ja luennoitsijat painottaa sitä, että se on ekonomisti- ja taloustieteilijöiden vastuulla kommunikoida ja viestiä ymmärrettävästi. Että kyllä se on mun mielestä niin kuin osaltaan ekonomisteilla niin semmoinen tietty demokratian niin ylläpitovastuu. Niin, se on varmasti niinku niiden asiantuntijoiden niinku vastuulla myös, mutta voisiko heittää myös, että se on ehkä kuulijan vastuulla, että pitäisikö meillä olla parempaa koulutusta tavan Kyllä. ihmisille? Joo, ja siis toi, oli, toi on tosi hyvä pointti ja se, että niinku kouluissa myöskin niinku paneuduttaisi siihen ja, ja niinku lukioissa, ei vaan lukioissa, mutta niinku ihan, ihan niinku yläasteellakin se niinku kieli siitä, että ei se voi niinku se voi mennä niin, että meillä opetetaan kaikki vilsa ja historia ja näin, mutta sitten yläasteella kukaan ei tiedä, miten vaikka verokortti täytetään tai, mm. tai niinku mitä verotus toimii, miten se vaikuttaa yhteiskuntaan. Et se on niin iso asia niinku jokaisen ihmisen hyvinvointiin. No miten noita asioita sitten sun mielestä kannattaisi lähestyä opetuksessa vaikka yläasteella? No kyllä, mä sanoisin, että sellainen niinku, vaikka yhteiskunta opissa, niin on niinku, taloustaitojen opettaminen. On, on, tosi tärkeää. Ja, ja tota, kun puhutaan nyt Suomessa, puhutaan paljon semmoisesta niin sijoittamisvastuusta tai ihmisten niin vaurastumisesta, että et on, niin kuin, on, on niin vastuu siihen. Mutta kyllä me niin kaikki sitten se yläasteen jälkeen ollaan vähän niin omillaan, että ne, jotka on niin jotenkin kiinnostuneita vaikka sijoittamisesta, niin alkaa tekeä sitä. Mutta sitten niin kuin, ei sen pitäisi vaatia sitä, koska se on niin kuin, tosi iso osa ihmisen elämää, se raha ja vauraus. Niin kyllä, kyllä se mun mielestä pitäisi niin siihen ihan opetukseen, opetukseen osallistaa. No, ö, sä oot onnistunut siinä, missä harva ei ole onnistunut, eli tekemään niistä asioista niinku selkokielellä ja hyvin ymmärrettävästi, niin miten, miten se onnistuu? Mm, no, ensinnäkin mun piti niinku heivata se pois, että mitä ihmiset on musta mieltä. Tai se, että mä ihan niinku oman ammattikunnan sisällä mä tiesin, että se on riski, että, että niinku vaikka like tulevat potentiaaliset työnantajat tai kollegat, voisi ajatella, että kuka tämä tyyppi on ja mikä tämä on ja mitä se oikein tekee, että kyllähän ekonomistien pitää olla vakavia ja, ja niinku puhua monimutkaisesti, niin se, se niinku piti heivata. Et mä että et jos tämä on niin mulle se oli paljon tärkeämpää, että muutan sitä keskustelua kuin, että et niinku, no jos mä suljen jotain tulevaisuuden vai kura ovia, niin en sit halua olla niille töissä. Tai että ne ei niinku ole. On niin kuin mun kaltaisia tyyppejä. Ja, ja, ja tota, se vaatii myös semmoista niin kuin, just ehkä sitä niin kuin rohkeutta olla, olla erilainen. Joka, se, joka, kerta, kun niin kuin sai palautetta joltain vaikka seuraajalta tai, tai tota ihan keltä tahansa poliitikolta päättäjältä jonkun... Ää, mulla on tullut siis esimerkiksi Business Finlandin ja muiden niin yritysten viestintäpäälliköitä sillä lailla, että on niin kuin just sitä, mitä me tarvitaan. Niin sit kun saa tätä palautetta, että tähän... Tämähän on se, mihin maailma on menossa ja tämä on just se, mitä me tarvitaan ja mä oon ehkä niin kuin, luottanut siihen. Ja sitten kun saa niitä vähän sitä hyvää palautetta, niin se kasvattaa sitä itsetuntoa ja rohkeutta jatkaa. No sä selkeesti suhtaudut intohimolla tähän sun niin kuin, tiedon tiedonvälittäjän rooliin, mutta sanoisitko se jopa, että tai niin kuin, miten se vertautuu siihen ekonomistiasemaan, että pidätkö sitä jopa tärkeämpänä sitä sun tiedonvälittäjää? Hmm. No mä, mä, mä kyllä sanoisin, että ne menee aika käsi kädessä. Et, et, öö, niin kuin mä sanoin, niin ekonomisteja on, on, monenlaista, monenlaista mönkiä, että voi olla just esimerkiksi siellä, voi olla valtiovarainministeriössä, voi olla virkamies, joka, joka niin kuin hoitaa vaikka sen kansantalousosastoa, kehittää malleja tai tilastokeskuksessa tai tässä olla tutkijana vaikka Harvardissa tai missä ikinä tai Euroopan keskuspankissa, mutta sitten kun sä oot, oot esimerkiksi niin kuin järjestössä, joka pitää huolta tietyistä asioista. Ja maajärjestössä, jossa niin kuin lakili mun arvot kohtaa, että mä haluan tuoda just nimenomaan sitä niin kuin terveys-, sosiaalia ja ilmastopuolta esiin, niin tota, on löytänyt sen oman, oman paikkani, niin kyllä mä sanoin sinne, että mä, mä olen se niin kuin ekonomisti enemmän kuin ehkä se, se joka niin kuin tekee pitkäjänteistä jänteistä niin kuin, niin kuin data crunchingia. Sekin on kivaa, en sano, niin kuin, en, että tehnyt sitäkin, mutta pitää, jokaisen pitää löytää se oma paikka. No nyt me päästään sun tiedon välittäjäkyvyt äö, kovaan testiin, wow. koska jos nyt sulta, rakas kuulija, on jäänyt yhteiskuntaopin perusteet äh, käymättä, niin mitä sun mielestä jokaisen nuoren pitäisi tietää makrotalouden niin kuin, asioista? No mä sanoisin, että ihan, ihan ne, niin kuin, ihan ne niin kuin perusteet, että miten, miten esimerkiksi... Ää, miten vaikuttaa julkisen talouden pito? Miten vaikuttaa veropolitiikka, miten vaikuttaa leikkaukset, mihin ne vaikuttaa. Ja mä sanoisin, että, meille ehkä opetetaan just esimerkiksi vaikka lukiossa niin hyvin myös niin lineaarista, että kun me nostetaan, nostetaan veroja, niin se vähentää, vähentää kysyntää ja se sillä tavalla hiljentää taloutta, mutta myöskin niin kuin se, että saa pohtia sitä, että vaikuttaako se välttämättä näin, koska kaikki, miten talouspolitiikkaa tehdään, niin mehän ollaan ihmisiä. Siihen saa tuoda mukaan sitä, että mä en tiedä, että jos niin kuin vaikka sanotaan, että jos korkoja nostetaan tai inflaatioodotukset odotukset nousis, niin mä en tiedä käyttäytyisikö mä näin, miten sanotaan hmm. kirjassa. Ja tota, tämä on myöskin niinku käyttäytymistaloustiede on niin yksi, mitä ollaan tuotu tähän lisää. Mutta se, että niinku perusmekanismit, se miten inflaatio vaikuttaa, miten korkopolitiikka vaikuttaa, mutta myös se niin koko maailman ö, ilmiöiden vaikutukset, miten esimerkiksi politiikalla pystytään vaikuttamaan eri ilmiöihin ja tota, se kuinka paljon se kuinka paljon talouspolitiikalla, ja, ja mä oon puhunut ilmiöpohjaisesta budjetoinnista, me pystyttäisiin suuntaamaan määrärahoja vaikka niin kuin ilmastonmuutoksen edistämiseen tai biodiversiteetin säilyttämiseen, niin, niin tota, se, että kun homma on perusteet, niin sitten sen jatkojalostaminen ja soveltaminen on mun mielestä se niin kuin kaikista, kaikista tärkeä ja antaa itselleen sen niin kuin luvan, luvan olla luova. Ja myöskin se, että kun puhutaan vaikka keskuspankkipolitiikasta, rahapolitiikasta, niin se, että miten, miten osaa, kun lukee lehteä, mm. niin muistaa sen, että, aah, että no, jos mä luen vaikka jonkun, että nyt on tulossa finanssikriisi tai korona, niin sitten sä ajattelisit heti, että mitä vaikka EKP voi tehdä. Niin kuin tällaista. Niin, niin. Eli koko ajan vähän niin kuin hereillä sitten <sum> päätyy <sum> olemaan. No mitä sitten, kun tietää perusteet niin, ja jos alkaisi kiinnostaa enemmän nämä aihet, niin miten tota siinä kohtaa lähtee eteenpäin? No jos esimerkiksi lukiolaisia kiinnostaa, niin kyllä mä sanoisin, että lähtee sitten yliopistoon opiskelemaan sitä taloustiedettä. Ja, ja tota, yhä niin kuin enemmän tarvitaan ekonomista ja että ekonomisteilla on edelleen semmoinen niin kuin joka paikan niin kuin yhteiskunnallisten asioiden niin viestijän, ja kehittäjän ja kriitikon rooli. Ja tota, mä tosi itse asiassa pari päivää sitten sanoin, että mä en ole ihan varma, että onko meillä vaikka 10 vuoden päästä tai 20 vuoden päästä, onko se ekonomisteja vai onko ne ekolo, eko, niin. losteja tai miten niitä <hysy> ekonomisteja, niin se, niinku, se, tulee muuttumaan varmasti siihen, että se ei ole enää pelkästään niinku taloustyyppi, vaan että se on myös ekotyyppiä, niinku ekotyyppi ja sosiaalitieteiden tyyppi. lähtekää opiskelemaan ja olkaa siellä kriittisiä ja muuttakaa sitä narratiivia siellä sisällä. Mitkä, tekee, mitkä ominaisuudet tekee hyvästä ekonomistista hyvän ekonomistin? No siis se, että, että on valmis, pitää niin kuin silmät ja korvat auki, ei oikeastaan mitään annettuna, että, joo, että tietää ne perusteet ja, ja ymmärtää, ymmärtää niin kuin mistä ollaan tultu. Ja ymmärtää myös sen, että kuinka paljon maailma, ideologia ja yhteiskunnan tapahtumat vaikuttaa siihen, miten talouspolitiikkaa tehdään. Ja tota, kyseenalaistaa vähän niin, kuin, vähän niin kuin kaikkia ja on aktiivinen siinä oman et onhan se niinku myös vähän semmoinen tutkijatyyppi, että koko aika pitää vähän niinku olla hereillä ja katsoa, mitä uutisissa tapahtuu ja mikä, mitä niinku, missä maailmassa mennään. Niin, niin tota, se ja hereillä olo ja, ja, kiinnostus, uteliaisuus, no on ne tärkeimmät. Niin tuossa se niinku melkein jo vastaat seuraavaan kysymykseen, okay. joka on se, että et niinku just nuorena tässä maailmassa, kun vaikka lukiossa esitetään siinä yh kakkosessa niitä erilaisia <laughs> juttuja, niin, niin kuin, äh, kun taloustiedehän perustuu kuitenkin erilaisiin niinku teorioihin, ja niin kuin ei ole niin paljon kaikki asiat faktaa, niin miten just suhtautua siihen, että nyt on vain joku teoria vallalla ja sitten voi just olla näin. toinen? Just näin, ja tämä on, niin kuin, tää on se, mitä tota, Mä oon, mä oon, todella iloinen, että te tiedätte tätä, koska te nuoria ja, ja, tota, en välttämättä itse teidän iässä niin tiennyt, että, hetkon, että tämä on vain yksi teoria. Ja että kyllähän taloustiedehän on niin kuin yhteiskuntatiede. Se ei ole niin kuin kemiaa tai fysiikkaa, se ei ole luonnontiede, vaikka me ollaan hirveästi haluttu tehdä siitä luonnontiede, että me halutaan parametrisoida ihan kaikkea, vaikka ihmiskäyttäytymistä on hirveän vaikea parametrisoida, niin tota, se, se niin kuin, just se ymmärrys siitä, että Meillä on tietty teoria, voi olla vallalla, öö, joko niinku poliittisista syistä tai siitä syystä, että meillä on joku tietty niinku globaali agenda, vaikka esimerkiksi koronakriisi voi olla. Se voi muuttaa meidän poliittista suuntautuneisuusta ja se voi aiheuttaa niinku yhtäkkiä semmoista työntöä, vaikka tutkimukseen, miten se niinku muuttaa sitä. sitä että, et, ja meillähän on siis, kai monet ekonomistithan kuuluu eri koulukuntiin. Niin. Et meillä on niinku nimenomaan, on niinku, öö, on keinesi, uuskeinesiläistä ja neo, neoklassista ja feminististä, ää, mitä, mitä liian. Et se vähän niin kuin vaikuttaa myös siihen, että mitä sä haluat tutkia ja mitä oletuksia sulla on ja miten sä niin kuin, mitä sä priorisoit. Niitähän on tosiaan monta ja on hauskoja nimiä, kuten Donitsitalous. Mutta keskitytään tähän feministiseen talouteen pikkasen. Mitä se on? Feministinen talous se on vähän muuttanut muotoaan tässä viime vuosien aikaan, mutta se on kehitetty 1980-luvulla kuin Marilyn Waring uh, Uudesta-Seelannista ja Australiasta, niin hän, hän niin kuin halusi kehittää taloustiedettä siihen suuntaan, että uh, kysytään kysymyksiä ja tutkitaan asioita, jotka vaikuttavat niin sukupuolten väliseen epätasa-arvoon tai tasa-arvoon. Tämä oli niin kuin vastaus siihen, että tämmöinen perus, perus niin kuin neoklassinen taloustiede ei keskity siihen. Niin kuin, tai Pitää ehkä tämmöistä epätasa-arvoa, vaan ulkoisvaikutuksena, että kun me kasvetaan ja bruttokansantuote kasvaa, niin se, että maailmalle epätasa-arvo kasvaa, niin se on nyt vähän semmoinen niin kuin sivutuote. Niin alettiin puhumaan esimerkiksi naisten palkattomasta hoivasta siitä, että naiset tekevät edelleenkin suurimman osan globaalisti kotitöistä ja, ja, hoitaa lapsia, mutta sitten ei saa palkkaa. Ja mitä jos siitä saisikin palkkaa, mitä jos se laskettaisiin meidän kansalliseen bruttokansantuotteeseen, niin paljonko se, paljonko se nostaisi niitä meidän tuloja. Niin Tämä oli iso kysymys, mutta siinä, siihen kuuluu myös se, että meidän valtavirtataloustieteessä ajatellaan, että kaikilla ihmisillä on samat mahdollisuudet vaikka rikastua, mutta me ei katsota esimerkiksi kyvykkyyksiä tai sitä, että köyhyys periytyy tai että kouluttamattomuus periytyy. Ja tuota, ja sitten se perusajattelu siitä valtavirataloustieteessa ajatellaan, että me joudutaan, jotta me voidaan tehdä niitä malleja, niin me joudutaan tehdä oletus siitä, että me kaikki ollaan rationaalisia. Mm. Mm. Et me kaikki, me kolme ajatellaan esimerkiksi joka päivä, että niin jos mä laitan rahaa tähän, niin paljonko minulla on rahaa kuukauden päästä. Ja nyt kun me tulee uutinen siitä, että inflaatio kasvaa, tai että nyt yhtäkkiä, yhtäkkiä inflaatio on noussut neljään prosenttiin, niin me yhtäkkiä tähän nopea analyysi siitä, että paljonko meillä on budjetissa ensi vuonna, mikä on todennäköisyys, onko minulla työpaikka. Eihän me olla tällaisia. Tämä on niin ihan käsittämätöntä, että yleensä se just niin kuin ekonomistit voi olla, mutta perustallaajat ei ole me ihan niinku tavalliset ihmiset, niin tota, ähm, nämä tämmöiset perusoletukset tai siitä, että me haluttaisiin niinku kaikki vaan rahaa. <laughs> että rahahan on niinku hyvä asia, mutta ei, niinku, ei me sitä, sitä, niinku pelkästään haluta. Et me halutaan, halutaan että meillä on tulevaisuus ja maapallo on, on pystyssä vielä muutaman vuoden päästä. Niin, nämä on niinku sitä feminististä taloutta, että me kuitetaan muuttaa sitä. Meidän ei pidä näihin niinku perusmatemaattisiin äh, malleihin. Et me ei katsota niitä sokeasti, että, että nämä oletukset, jotka siellä taustalla on, niin nehän ei kuvaa reaalimaailmaa. Niin me tuodaan siihen sitä myös semmoista niin loogista ajattelua just näistä niin kuin, ihmisten tarpeista hyvinvointiin ja terveydenhuoltoon ja siihen, että me pystytään ratkaista ilmastokriisi. Ja sä niin kuin edustat tätä koulukuntaa sitten vai? Kyllä, kyllä mä joo, edustan, no. <laughs> edustan tätä, mutta sitten puhutaan, niin tämä sen verran ehkä... Niin kuin, Öö, Uuskuus on muuttanut vähän niin kuin muotoa, mutta kysytään usein, että miten esimerkiksi feministinen taloustieteilijä, miten se suhtautuu velkaan. Ja siihen mä en osaa oikein vielä vastata, koska mulla on mun oma suhtautuminen ja se on niin kuin ehkä vähän tämmöinen uuskeinesiläinen. <laughs> Näit on niin kuin, se on, kun maailma muuttuu, niin se on vaikea niin kuin keksiä, keksiä niin kuin käsitteitä, mutta se peruste on niin kuin feministisessä taloustieteessä, hyvinvointitaloudessa, donitsitaloudessa se, että että meidän pitää, niin kuin, miten maailma on muuttunut, niin se talouskuri ei ole se prioriteetti. Tai se, että, no, että, meillä on nyt 18 miljardia velkaa, nyt lähdetään äkkiä leikkaamaan. Ihan sama, mitä se tekee meidän köyhimmille, ihan sama, mitä se tekee meidän niin kuin naisväestölle. Leikataan, leikataan, leikataan. Niin tämä ei ole se peruste, vaan se, että me katsotaan ensin, että meidän väestöt ja köyhimmät ja huono osasimmat voi hyvin. Ja että me ei tehdä mitään päätöksiä esimerkiksi, että me leikattaisiin leikattaisi jostain vaikka vihreistä, vihreistä niin kuin investoinneista. Niin, tota. Eli tämäkin on niin sekaaminen, eli sopii, että sinulla niin voi olla eri paikoista niitä mielipiteitä. Joo, Joo. ehkä se voi olla niin tulevaisuuden suuntaus taloustieteessä, että ei tarvitse enää noudattaa tiukasti sitä yhtä, vaan napsitaan omaan mielenkiinnon. Kyllä, just näin. tämä on myös se, niin että et, et tulevaisuuden taloustieteilijät niin pitää mielessä sen, että ei tarvitse mennä mihinkään rajojen sisälle, vaan niin ottaa ottaa sen niin oman ja loogisen päättelyn mukaan. Mitä sä haluaisit vielä, että jokainen muistaa tästä jaksosta? Mä haluaisin toivottavasti ö, niin kuin lisätä kiinnostusta taloutta kohtaan ja sitä, että, että pystyy kaikilla on mahdollisuus vaikuttaa siihen ja että mä en halu, että kukaan kokee oloonsa tavallaan niin kuin tyhmäksi siinä, että mä niin kauhealta kun saa viestiä, että, että mä ajattelin, että mä en ikinä ymmärtäisi taloudesta mitään. Ja mä toivon, että ihmiset, jotka katsovat niin median edustajat tai opettajat tai muut, niin ottaa sen myös niin kuin tosissaan, että se talousymmärrys ja taloustieto on todella tärkeää. Ja mennään seuraavaksi meidän innostuksen aiheeseen. Tämä on tärkeää aina, innostuksen on. aiheet. Koska, kiitos. Uh, mä oon innostunut viime aikoina siitä, mä olin jo vuoden varmaan pohtinut tätä, tota, niin, että pitäisi hommata siis levysoitin. Ja nyt Hei. tuli niin kuin, tota, käytettynä vastaan edukkaaseen hintaan poistin sen sieltä ja ai että on jotenkin, kyllä se materia tekee on <lipäätä> tässä tapauksessa, niin tota, sitä pääsee sitten spinnailemaan ja jotenkin haipeissa siitä, että, että niinku fyysistä musiikkia teet se levyllä. <lipäätä> mun, tä, mun, täytyy, koska Kati Lehesmaan joksessahan mä olin innostunut Levy Livingsin Siitä se olisi viime kesänä, että <lipäätä> <on> <lipäätä> minne, kolme, <lipäätä> Kyllä, kolme. Kyllä, <lipäätä> mutta uh, nehän on ollut vaan mun seinällä, koska mä en omista levysoitintaa, niin mä voisin joku kerta ottaa ne mukaan, niin voidaan kuunnella vähän Levy and Öö, mä oon innostunut tota, Jukka Lindströmin sivuhistoria-ohjelmasta, mikä on Yle Areenassa. Öö, okay. todella, se, oli se oli hupaisa, hauskaa poliittista satiria, jota ei ole vähän aikaa taas tullut. Öö, tykkäsin paljon ja erityisesti myös Jukka Lindströmin hiustyylistä, jota itse kyllä halusin <laughs> sellaisen kasvattaa. <laughs> Sulla on se siinä niinku matkalla jo. Kyllä. Mistä sä et innostunut viime aikoina? No. Mä pidän tällä lyhyesti, mutta mulla on kolme asiaa. Mä oon ehkä viimeisimpänä, mä tulin eilen myöhään illalla Sitran tämmöisestä kestävän talouden johtamiskurssilta, missä meitä oli kolme päivää hyvin intensiivisesti yhteiskunnan eri osaajia, johtajia, asiantuntijoita, tutkijoita, niin me, käytiin, me simuloitiin kolme päivää hallitusneuvotteluja. Se oli niinku todella niinku ihan jäätävän intensiivistä, mutta me siis oikeasti perustettiin puolueet, me tehtiin puolueohjelma, me valittiin puheenjohtaja, joka esitteli niinku meidän puolueohjelman, me käytiin vaalit, musta tuli valtiovarainministeri, Aha. ja sitten <laughs> me käytiin okay? semmoinen kabinettineuvottelu, missä oikeasti oltiin niinku puolueiden puolesta, sellainen, että mitkä on kriittisiä kysymyksiä. Ja se oli tosi innostavaa, ehkä eniten just se, se, että niin kuin eri yhteiskunnan puolelta siellä oli niin kuin pörssijohtajia ja muita, niin sai oppi niin hirveästi ja sen niin että pääsee vielä niin kuin tässä vaiheessa omasta kuplasta pois, niin tämä oli niin kuin todella innostava ja me tuli vähän haikeena kotiin, jopa kun oli ihana, kun oli ihmisiä, niin kuin oltiin intensiivisesti siinä ympärillä. Mutta sitten toinen on vielä mun koira, Tuuve, se in jaksaa innostaa aina, mutta myös se, että tämä niin kuin koronan jälkeen kaikki paikat on avautunut ja on tulossa juhlia ja bileitä, niin se on huikeaa. Kiva tommonen niin leikki, silleen tavallaan <losti> aikuisille, <losti> <losti> <jatkaan, losti> <kun> palataan päiväkodista <losti> siihen roolileikeistä <losti> <losti> taas. Joo, se on ihan oikeata. Hei, kiitos Anni, että pääsit paikalle. Kiitos teille. Kiitos Otolle. Kiitos Aatu. Ja kuullaan ensi viikolla. Moikka. Moikka. Kiitoksia. Kiitos kun kuuntelit jakson. Ja hei, koko keskustelu löytyy myös YouTubesta. Tätä podcastia tuottaa Nuori Yrittäjyys ry, joka löytyy kaikista someista at nuoriyrittäjyys. Ensi viikkoon.